No niin, mä laitan sen nenän kiinni. No, nyt ehkä herän. Jaha, siellä alkoi Pasiradiossa näköjään vakiosoittajien ilta. 10:ltä näköjään on alkanut vakiosoittajien ilta, näyttää siltä. Ja mulla täällä tää uusi Phenom-kone kukkuu jo. Mä epäilen, että mulla on syytä epäillä, että nää kaksi DDR3 olisi rikki. Ei meinaa kone emolevy käynnistynyt. Nyt on workki. Siinä on vähän tuommoista tykimpää näytönohjainta. Se vie kaksi paikkaakin siitä harmillisesti, kun siihen olisi mahtunut tää Pinnaclen komposiittikortti, jos mahtunut sitten, jos siinä olisi ollut tilaa. Mutta mitäs täällä? Tähän Windows 7 Home Premium siinä pyytelee salasanaa, että olisiko tämä näin iloinen yllätys, että se lähti nyt forkkiin sitten. Mutta kyllä se jotain päivityksiä vinkuu tosi ihan pakosti. Ja näytönohjaajan ajurit ei ole ajettu ja muuta, mutta edistystä tapahtuu kuitenkin. Joo, kyllä tää toimii, tää Phenom-kone, ja tässä ekat haikut tosiaan otetaan. Tää Windows 7 Home Edition 64-bittinen on tässä käytössä. Itse kun toi Pasi tuossa mekkaloi. Kyllä mä sinne kohta soitan, mutta tästä täytyy ensin vähän video editoida. Pinnacle 19 tää editointi, jos te tykkäätte, niin mä voin tehdä jonkin näköisen suomalaisen tutoriaalin tästä. Ensin tehdään tänne tämmönen projektio lokero. Tää vähän herjaa, kun täällä ei kaikki kovalevyt ole liitettyinä tässä koneessa. Kello tulee 11, sieltä alkaisi alastomat selviytyjät. Se olisi kyllä niin mukava katsottava. Tuleekohan sieltä joku semmoinen jakso, mitä mä en ole nähnyt vielä. Joskus tää tökkii tässä, kun mä oon tehnyt uuden projektilokeron tonne. Sitten mä lähden muokkaamaan, niin tää muistaakin sen vanhan projektin täällä. Se ilmeisesti johtunee siitä, että mun täytyisi ensin aloittaa uusi työ. Mitäs tää Phenom-kone on, niin miksi tää näin miettii? Ei, kyllä se on siellä se oikea projektilokero. Sitten täällä on nyt raitoja on enemmän käytössä. Mutta tässä on niin paljon kaikkea, mistä mä voisin puhua. Tää on tämmönen pieni haikunotto video vaan, että saatiin tää Phenomi toimimaan. Mä liitän tämäkin video vielä tähän mukaan editointihässäkkään, mutta vielähän tässä riittää puuhaa. Koitetaan löytää lisää toimivaa muistia ja DDR3. Sitä on valitettavan vähän tuolta roskeksistakin löytynyt, mutta vielä on ajurit asentamatta näytönohjaimeen. Tämä videoeditointi nyt ei kovin kummosia vaadi tuolta näytönohjaimelta, että näin jatketaan.